Ainakin pikkupoikana katsoin erittäin paljon tuotene tällaisia niin kuin länne-elokuvia ja tälleen, ja se alkaa kiinnostaa vähän niin kuin sitä kautta ehkä se pistoolihomma, ja sillä tiellä sitten niin kuin ollaan, että nyt on 29 vuotta harrastusta on niin kuin takana, ja silleen niin, että kun tämä pistooli alkoi niin kuin harrastamaan, niin ne osumat olivat ehkä pääsääntöisesti enemmän siellä valkoisella osumasektorilla kuin mustalla. Ja siitä sitten pikkuhiljaa kävi semmoinen homma, että sitä rupesi niin kuin osumat rupesi paranemaan ja intoa oli mahdottomasti. Ja paikallinen urheiluliike aina ihmetteli, että kuka ostaa näin paljon ilma-aseen luotia, ja varsinkin sitten se loppu huipentuma oli silleen, kun 22 kaliberin pistoolin sain hankittua, ja sen jälkeen urheiluliikkeen omistaja ihmetteli, että kuka ampuu 22 kaliberin pistoolilta, hakee säkkitolokulla patruunoita vähän joka viikko, ja siitä se sitten lähti, ja on niin kuin tosi niin kuin innostunut on ollut lajista. No sitten olin nuorissa, rupesin pärjäämään aika mukavasti, olin erittäin monessa maajoukkueessa ja Suomen mestaruusmitaleita tuli runsaasti juniorisarjossa ja oltiin useassa Euroopan mestaruuskilpailussa. Niistä me saavutimme lähinnä pistesijoja ja paras joku tällainen, mikä jäi mieleen, olin jossain Pohjois-Suomen mestaruuskilpailussa. Olinko bronssilla vai hopealla, en muista sitä nyt tarkkaan, mutta se oli vähän niin kuin ehkä se juniorikauden semmoinen huipentuma. Siitä sitten kun siirryin miesten sarjaan, niin siinähän meni niin kuin kovin monelle tapahtuu, että ammutaan ne miesten sarjassa ne ensimmäiset 2-3 vuotta, useammatkaan ei kovin korkealla sijoitu, ja siinä on se ehkä suurin niin kuin kynnyskysymys on, että jatkaa sitten niin kuin jaksaa jatkaa sitä harrastusta sen tavallaan siirtymävaiheen yli, että jos on nuoressa varsinkin menestynyt erittäin hyvin ja muuta, ja sitten kun tullaan miesten sarjaan, niin ahaa, se ei nyt enää se yhdeksäisen vauhti nyt ihan riitäkään, että siellä pitää ampua aika paljon enemmän. Ja no itselläni oli monta vuotta siinä välissä 3-4 vuotta ennen kuin se tulossa rupesi niin kuin sieltä nousemaan, ja sitten pikkuhiljaa rupesi niitä niin sanottuja vanhoja staroja jäämään jopa sinne selän taakse, ja se oli ehkä semmoinen niin kuin toinen huipentuma. Ja sitten meni useita vuosia, että se tulostaso oli siellä, mitä se nyt oli siellä viiden, jos puhutaan ihan tästä meidän kansallislajista, eli pienoispistoolista, niin tulostaso pyöri jossain 560-575 välillä. Tosin junioreissa joskus sain jopa 582 pistettä, mutta se tippui siihen jonnekin 565-570 väliin. Siinä sitten kun sitä jatkoi niin kuin sitä harrastusta ja muuta, niin se rupesi sitten nousemaan, ja sitten en muista tarkkaan nyt milloin voitin ensimmäisen kertaa miesten sarjan Suomen mestaruuden niin kuin kyseisessä lajissa, mutta sittenhän näitä on jonkun verran tullut, ja niin sitten on noita edustustehtäviä aina silloin tällöin tullut. Mikä se suurin into tai semmoinen niin kuin mikä se innostaa näin, niin no on erittäin paljon on tullut niin kuin tuttavia ja kaveria niin kuin näistä ulkomaisista ampujista, ja on kiva päästä näkemään heitä, ja varsinkin että kun huomaa aina, että niin kuin pikkuhiljaa saattaa oivaltaa tiettyjä asioita, että se vielä uskoa on siihen, että se jossain vaiheessa se tulostaso saattaa olla vielä huomattavasti vielä korkeampikin, mitä se tällä hetkellä on. Että se, niin kuin se kehittyminen ja tavallaan ne omat niin kuin oivaltamiset on niin kuin sen kaiken taustalla. Että.